suomalainen, ruottalainen ja norjalainen sai tehtäväkseen suunnitella kaupungin. Ja toimeksiantoon kuului ehto, että siitä pitää tulla tosi moderni siitä kaupungista. Mutta täysin puhtaalta pöydältä, vapaat kädet oli ja suomalainen ja ruottalainen rupesi funtsiin, että no minkälainen se on. No kun sen piti olla moderni kaupunki, niin ajateltiin, että tehdään siitä nyt sellainen äärimmäisen virtaviivainen. Suorastaan biodynaamisesti muotoiltu. Norjalaiset oli loputtoman kyllästyneitä koviin atlanttisiin merituuliin. Ja ne ajatteli, että viritellään kadut sillä tavalla viistosti, että ne nyt kerrankin niinku rakennukset halkaisee noi virtaavat ilmamassat ja ohjaa tuulet tuonne sivuille. Tanskalaisetkin oli vähän samalla tavalla niinku kypsyneitä siihen ikuiseen tuiverrukseen. Ja niin siitä tehtiin tämmönen aika virtaviivainen. Toisaalta sitten otettiin vähän lännen elokuvista mallia niin, että tänne tehtiin keskelle tämmönen pääraitti. Ja kaikki nämä kadut täällä sivuilla sitten niin muotoiltiin sillä, että ne ohjaili sen tuulen virtaukset tonne kaupungista pois. No kun kerran kyseessä on kaupunki, niin totta kai kaupungissa pitää, ihan niin kuin nimestä jo kuulee, niin olla kauppoja. Mitäs kauppoja nyt ainakin tarvitaan, jos suomalainen, ruottalainen ja norjalainen on asialla? No alkoja nyt ainakin. Ja kun oli vapaat kädet, niin päätettiin, että tehdään kerrankin oikein ideaaliset olosuhteet. Päätettiin, että pannaan alkoja tänne hyvien liikenneyhteyksien varrelle keskeisille paikoille. Eli joka kortteliin tähän pääkadun varrelle. No mitäs muita kauppoja siellä nyt sitten tarvitaan? Ihminenhän ei elä yksistään leivästä. Ja erilaisia ruokakauppoja nyt sitten kanssa, niin päätettiin sijoitella tänne runsain määrin. Mutta kun ei ne ole niin keskeisiä elintarvikkeita kuin tuo edellä mainittu, niin ne voitiin panna tänne vähän syrjemmälle tänne sivukatujen varteen tuolla noin. Mukavasti. Se on tiellä. Noin kaksi on tiellä. Niin kaksi. Onks siellä kaksi joo, mennyt oikein. Ihan tiellekin? Joo, itse vieläkö täällä on. Opettaja poki ja kiikuntainen häiriö iskee. Tuolla on e-kirjaa, mitähän se. Leipäkauppoja, ruokakauppoja on nää äällä tuolla vielä. No mitäs muita kauppoja mahde tarvittaisi? No ehkä se on hyvä, että on jotain jalkaan pantavaa, kun lähdetään perjantai-iltana bilettämään. Ja niinpä kenkäkauppojakin päätettiin tänne sitten pistää vähän joka lähtöön. Siellä niitä on ihan riittävästi. No jos nyt ajattelette sitä tilannetta, että varsinkin tuonne päästettäisiin esimerkiksi ruotsalaiset tuosta noin vaan rynnimään tuonne kaupunkiin, niin mitähän siellä mahtaisi tapahtua ja missä? No ne tietysti tyhjentäisi kaikki kenkäkaupat, sehän on ihan hirveetä. Ja sen takia päätettiinkin, että tehdään tämmönen pieni niinku diili, että sovitaan, että ruotsalaiset saa kyllä mennä tänne kaupunkiin ja asettua asumaan, mutta että niiden hommana on nyt sitten niinku kerrankin hyödyntää kunnolla näitä A-kirjaimella alkavia kauppoja, mutta kuitenkin sellaisella kohtuudella, että pitää vähän jättää muillekin. Ei saa ihan tyhjäksi noita varastoja sieltä popsia. Tai siis ryypätä, kai se nyt tässä olisi. Me samalla tavalla ajateltiin, että norjalaisille, niin varataan niille nyt sitten vaikka nämä kaupungin pohjoisosat, kun ne on kuitenkin tottuneita tuommoisiin aika kylmiin olosuhteisiin. Ja tehtiin semmoinen diili, että tämä alue on nyt sitten niinku norjalaisen reviiriä, että pyörikäätte rauhassa siellä, mutta että noista alkoista, niin kun siellä nyt käytte ostoksilla, niin täytyy vähän ruottalaispoloisillekin jättää, ettei saa nyt ihan kauheasti riistää sitä seutua. Ja sitten suomalaiset, niin meille samalla periaatteella pyhitettiin sitä tää kaupungin eteläosa. Että joo. Hieno homma. Sinne vaan. No semmonen oli tää suomalaisten, ruottalaisten ja norjalaisten tilanne.
Tuossa voisi nyt varmaan vähän panna vaikka jotain merkkien selitystä, ettei pääse ihan unohtuun. Siis toi oli suomalaiset, eiku ruottalaiset, toi oli norjalaiset ja toi oli suomalaiset. Pannaan ylös. Siis ruotsalaisilla niin oli toi. Nää oli siis nää ruotsalaiset. Sitten toi oli noin norjalaiset. Hyvä panna kyllä niinku muistiin. Ja tää oli sitten suomalaiset. Jos en mä ois kirjoittanut tätä ylös, niin mä muistaisin. Mutta onneksi tuli nyt ylös. No tosiaankin, niin kun ajatellaan suomalaisia, ruotsalaisia ja norjalaisia, niin me olemme vähän samanlainen porukka kuin mitä nyt luonnossa muutkin tämmöiset lähisukuiset kansat, kuten vaikka eri tiaislajit. Kun ajatellaan vaikka töyhtötiaista, kuusitiaista ja hömötiaista, niin ne ymmärtää toistensa kieltä, vaikka niillä on niinku selvästi eri murre. Mutta esimerkiksi varoitusäänet on hyvin samantyylisiä ja kutsuäänet myöskin. Kaikilla on erilaista sihinää ja pientä piipitystä. Ja tämmöiset lähisukuiset lajit esiintyvät usein sitten samoilla alueilla, mutta niillä on monesti tällä aika hienosyisesti vähän erilainen toimenkuva. Ja nyt jos talvinen tommonen tiaisparvi tuolla pyyhältää kauhealla kiireellä puusta puuhun, niillä on hyvin vähän niitä valoisia tunteja, jolloin pitää niinku se ruoka hankkia ja pärjätä sitten se paukkupakkaneen yöllä jotenkin niinku lävitse. Niin ne menee kiireellä puusta puuhun, ei ole yhtään aikaa tuhlattavaksi. Ja niillä onkin tämmöinen diili, että töyhtötiaiset etsii sapuskansa tuolta puun rungon alueelta. Kuusitiainen keikkuu tuolla puun latvassa, usein ihan siellä oksien kärjessä itse asiassa. Ja vielä pää niska alaspäin. Kuusitiaisella on tuolla noin semmoinen valkoinen läikkä, vähän niin kuin pälvikalju. Ikään kuin joku olisi heittänyt sitä lumipallolla niskaa. Ja se on aina se niska siellä tyrkyllä vielä siellä puun oksessa. Ja sitten hömötiainen puolestaan niin käyttäytyy vähän samaa tyyliä täällä puun alemmissa oksissa. Ja kun niillä on tämmöiset selkeät toimenkuvat, niin siinä ei tule sen kummempia kahnauksia. Aikaa ei haaskaudu mihinkään turhaan välien selvittelyyn. Jokainen tietää oman paikkansa, oman duinsa. Ja siinä se. Tästä kyseisestä asiasta niin käytetään nimitystä ekologinen lokero. Ja jos nyt jotenkin suomeksi haluaisi tämän sanoa, mikä on ekologinen lokero, niin se on lajin tapa hyödyntää ympäristöä. Pannaan vaikka tohon. Ja tämä lajin tapa hyödyntää ympäristöään on tietystikin geneettinen ominaisuus. Lajit on sillä tavalla ohjelmoituja, että ne tietävät, mitä niiden pitää tehdä, mikä on mun lajin tapa tätä ympäristöä hyödyntää. Ja tämän keskeisenä pointtina on juuri se, että paitsi nyt sitten talvisaikaan, niin tietysti ympäri vuoden tämä vaikuttaa sillä tavalla, että lajien välinen tuollainen turha sählääminen, kilpailu vähenee. Ei ole sellaisia vakavia päällekkäisyyksiä. No tähän ekologiseen lokeroon kuuluu hyvin paljon muitakin asioita kuin ravinnon hankinta. Tietysti se, että mistä kohtaa sitä ravintoa nyt haetaan, niin se on tietysti yksi tämmöinen keskeinen asia. Tähän voisi nyt panna vielä, että A, L ja K on niin kuin näiden ravintoresurssien sijaintipuun oksistossa tässä. Sijaintioksistossa. Mutta siihen kuuluu myöskin esimerkiksi tapa valita pesäpaikat. Jokun hämähäkin kyseessä ollen, niin vaikkapa se, että hämähäkeillä on päähänpinttymänä rakennella niitä verkkojaan. Niin se on yksi tämmöinen keskeinen tapa, millä hämähäkki hyödyntää ympäristöä. Ekologiseen lokeroon kuuluu myöskin elottoman luonnon niin kuin vaatimukset. Että jollakin äyriäisillä esimerkiksi, niin ne tarvitsee korkean ilman kosteuden, jotta niiden kidukset toimii.
meillä nyt Suomessa on vain yksi, muistaakseni vain yksi tällainen kuivalla maalla pysyvästi asuva äyriäinen eli maasiira. Mutta se ei pärjää missään kuivissa paikoissa, vaan sen pitää olla tuolla hyvin kosteiden kivien ja laudankappaleiden alla, jotta sen hengitys toimii. Mutta tämän tyylisiä asioita. Et se on tämmöinen hyvin laajassa merkityksessä. Lajin tapa hyödyntää ympäristöä on ekologinen lokero. No kuten tässä tuli todetuksi, niin ekologinen lokero on geneettisesti määräytyvä asia. Mutta siihen sitten saattaa olosuhteet vaikuttaa monesti karulla tavalla. Mä paan tähän nyt vielä niin kuin elottoman luonnon, mikä tää nyt sitten olisi, tähän ekologiseen lokeroon liittyvä elottoman luonnon No, mä paan ihan vaan näin. Kyllä te ymmärrätte, mitä tämä tarkoittaa asioita, kuten esimerkiksi kosteusvaatimukset. Lämpötilavaatimukset on tietysti tämmöinen keskeinen. Kasvien osalta ekologiseen lokeroon kuuluu myöskin tietysti valo. Vaikkapa joku pähkinä pensas, niin kuolee, jos se on liian pimeässä kasvupaikassa. Monet lajit vaatii muun muassa tämmöisiä elottoman luonnon toimivia ehtoja. Ja tietysti kasveilla sitten joku maaperän laatu on yksi ekologiseen lokeroon kuuluva asia. Et sieltähän se niin kun saa sitten sitä sapuskaansa tietysti ilmasta otetun hiilidioksidin ja veden ohella, niin kaikki maaperän ravinteet. Niin, se mitä olin tässä äsken lausumassa, niin oli sellainen asia, että nyt tästä ekologisesta lokerosta on olemassa oikeastaan niin kuin kaksi alatyyppiä. Puhutaan sellaisesta kuin peruslokerosta. Mä paan tohon nyt vaikka A, pikku A. Lajin peruslokeroksi sanotaan sellaista ekologista lokeroa, joka on sille niin kuin ihanteellinen. Ja tällaista ihanteellista lokeroa laji pystyy hyödyntämään silloin, kun ei ole kilpailevia lajeja. Eli se voi yksin todella, niin kuin, pelikenttä on ikään kuin vapaa ja se voi täysin hyödyntää sitä omaa niin kuin, geneettistä olemustaan. Että minun tapani on popsia vehnän tähkiä täältä pellon reunasta ja lymyillä tuolla ojan penkassa sitten päiväsaika nokosilla jollain vaivaishiirellä vaikkapa. Eli tämä on niin kuin ekologinen lokero tuommoisessa ihannetilanteessa. Ja se mitä tämä tarkoittaa, niin varsinaisesti nyt on ymmärrettävissä sen jälkeen, kun mä kirjoitan tähän, että kohta B. Ja tämä on nyt sellainen kuin toteutunut lokero. Ja tämä meinaa sitä, että hyvin usein on joitakin muita lajeja, jotka osittain talluu toistensa varpaille symbolisesti. Eli siellä onkin joku kilpaileva laji kaventamassa muiden lajien elinmahdollisuuksia. Eli tämä on kilpailevien lajien kaventama peruslokero. Tuon voi panna vaikka lainausmerkkeihin tuon kaventamisen. Tietyllä tavalla niin kun lajien ammateista, niin sitten nämä arjen karut realiteetit, niin pakottaa niitä sitten, ne ei pysty täysin riekkumaan tuolla vapaasti, vaan voi olla, että onkin joku, siellä voi olla joku samoissa hommissa liikkuva toinen samantapainen laji, tai sitten voi olla, että joku peto esimerkiksi, niin liikkuu just siellä vehnäpellon reunassa, vaivaishirta voisi joku lumikko vaikka popsia, niin ei se vaivaishiiri pysty täysin siellä niin hyödyntämään sitä ympäristöä. No, tämähän on vähän sama asia nyt kuin mitä jossain liike-elämässä, että jos Hakunilan mäellä on vaikka polkupyöräliike, niin kauppias helposti menemättä liikkeestä edes ulos, niin saattaa havaita
jos kulmille tulee joku toinen polkupyöräliike. Kun se huomaa, että oho, mun käteen jäävä tienesti niin onkin pienentynyt. Ja tämä nyt on sitten sillain aika semmoinen kiehtova asia, että ilmeisesti tässä ihmisten niin kuin tällaisessa business, liike-elämien vuorovaikutussuhteissa on niin kuin hyvin paljon samankaltaisia järjestelmiä ja kuvioita kuin mitä sitten luonnosta löytyy. Mua henkilökohtaisesti kiinnostaisi hirveästi, jos mä voittaisin Lotossa, niin mä varmaan lähtisin jokin kauppakorkeakouluun vähän opiskelemaan ja miettimään, että miten nämä bisneksestä löydetyt niin kuin erilaiset käppyrät ja muut, niin miten ne olisi rinnastettavissa tänne luonnonjärjestelmään. Mä luulen, että siellä voi hyvinkin olla, että sillä puolella on oivallettu se, miten tämä luonnonjärjestelmä niin kuin pysyy pystyssä. Mutta kun Vilsan lukijat useimmiten vähän niin kuin vihaa kaikkea bisnestä, niin nämä kaksi maailmaa ei kohtaa toisiaan. Mä luulen, että sieltä löytyisi paljon yhtymäkohtia. No siinä tämmöiset, nämä on tärkeät käsitteet sitten, nämä peruslokero ja toteutunut lokero. Kilpailun kaventama niin kuin ihanne lokero. Kilpailu on sellainen sana, jonka oikeastaan aikoinaan niin toi evoluutioteorian kehittäjä Charles Darwin lanseerasi tänne biologian käsitteistöön. Ja nyt kun sitä on ruvettu kriittisesti tutkimaan, että on ikään kuin pidetty itsestään selvänä, että kilpailua esiintyy ja se on niin kuin kauhean tärkeä. Niin loppujen lopuksi onkin ollut aika vaikea kokeellisesti osoittaa sen kilpailun niin kuin todellista olemassaoloa. Varmaankin ilman Darwinia niin voi olla, että biologista ajattelua ehkä leimaisikin vaikkapa yhteistyön merkitys. Niin kuin viimeksi, kun oli puhetta juuri noista juurisienistä, niin siinähän näkyy hirveän voimakkaasti se, että puut ja sienet eivät tule toimeen ilman toisiaan. Ja silloin kun elämä siirtyi merestä maalle, niin nehän oli kasveja, jotka ekana nousi. Se ei olisi onnistunut se maalle siirtyminen ilman tätä yhteistyötä. Eli vaikka me nyt puhutaan kilpailusta, niin on hyvä pitää vähän semmoinen niin kuin kriittiset tuntosarvet pystyssä, että se ei ole nyt biologiassa mikään sen keskeisempi ilmiö kuin vaikkapa yhteistyö. Mutta siitä mä nyt tässä kuitenkin tuohon pistän pienen tuommoisen välijutun, koska siinä ilmenee tähän ekologiseen lokeroon liittyvät asiat. Ja mä paan tämmöisen väliotsikon tähän otsikon kuin kilpailututkimus. Kun tehdään tuollaista luonnontieteellistä tutkimusta, niin siinä keskeistä olisi saada loidittua semmoinen tutkimusjärjestely, jossa tarkkaillaan kerrallaan vain yhden asian muuttumista. Ja nyt tällaisessa kilpailututkimuksessa tulee hyvin esille se, että mitä tämä käytännössä tarkoittaa. Kuinka hyvä luonnontieteellinen tutkimus tulee rakentaa. Kilpailututkimuksessa niin kuin peruskysymyksenä on sellainen asia, että esimerkiksi, että kilpailevatko lajit A ja B toistensa kanssa. Tässä voisi olla vaikka kirjo, sieppo ja tali, tintti. Että onko näillä nyt keskenään kilpailua? Toi on ikään kuin se perusongelma tässä tutkimuksessa. No, jos halutaan tällainen asia selvittää, niin me tarvitsemme siihen kolme tyyppisiä tutkimusalueita. Tarvitaan sellainen tutkimusalue, jossa sallitaan ainoastaan kirjosieppojen heiluvan. Jos tänne ykkösalueelle tulee talitinttejä, niin siellä pitää olla sitten jonkun tutkijan niin konekiväärin tai tuolla singolla ampumassa jokainen talitintti sieltä oksilta pois. Eli täällä annetaan elää vain kirjosieppojen. No ette ikinä arvaa, että tähän tutkimukseen täytyy valjastaa myöskin joku toinen tutkimusalue, jossa on sitten tämän peilikuva. Eli täällä annetaan olla vain talitinttejä. Ja sitten tarvitaan kolmas tutkimusalue, joka on sitten se, jossa nämä esiintyy nämä molemmat lajit yhdessä.
No jotta voidaan tehdä päätelmiä tämän kilpailun voimakkuudesta ja ylipäänsä ilmenemisestä, niin nyt tarvitaan sitten jokin sellainen helposti mitattava ominaisuus, joka kertoo näiden yksilöiden hyvinvoinnista. Tyypillisesti esimerkiksi vaikkapa paino, kasvien kohdalla pituus, tai vaikkapa peittävyys, se, että kuinka paljon niillä on lehtiä, lehtipinta-ala. On semmoisia asioita, joita voidaan käyttää tämmöisenä hyvinvoinnin mittareina. Sanoinko mä paino tuossa äsken, taisin sanoa. Ja sitten vaikkapa jälkeläistuotanto. Se on semmoinen. Kuinka paljon poikasia ne saa hengissä syntymään. Eli mä panen tähän nyt tämmöisen näin, että tarvitaan jokin yksilöiden hyvinvoinnin ilmentäjä. Ja sitten todella helposti ja yksiselitteisesti mitattava ominaisuus. Ja tuohon voi nyt panna tosiaan esimerkkinä, niin paino on ehkä sellainen kaikkein yleisin. Mitä lihavampia otukset on, niin sitä paremmin niillä menee. Pannaan tuonne vaikka jälkeläistuotanto. Sitten voisi olla pituus. Ja erilaista tämmöistä, mikä nyt selkeästi heijastaa, että meneekö niillä hyvin vai huonosti. No jos meillä on tämmöiset pelivälineet kourassa, ollaan saatu 3 tutkimusaluetta, siellä hienosti järjestettyä tämmöinen kuvio, ja sitten vielä pyydystettyä sieltä näitä otuksia niin, että niistä on päästy mittaamaan kesän lopussa niin juuri jotain painoa, pituutta ja poikastuotta. Niin sitten alkaa se tulosten tarkastelu, että no mikäs nyt on homman nimi. Ja tässä meillä on alue 1 ja alue 2 tämmöisiä erilliskasvatusalueita. Ja sitten on tämä alue 3 on tämmöinen yhteiskasvatusalue. Ja tietenkin, jos kilpailua on, niin silloin näillä erilliskasvatusalueella pitäisi olla hyvinvoivempia yksilöitä kuin täällä, missä ne esiintyvät yhdessä. Ja se nyt on sitten ihan vaan sitä, että pannaan dataa eli numeroita tuonne tietsikalle ja kone laskee sieltä erilaista keskiarvoa. Ja jos käy niin, että se numeerinen aineisto osoittaa, että näillä menee paremmin kuin noilla, niin silloin on erittäin suuri mahdollisuus, että se johtuu tästä kilpailusta. Mutta aina on olemassa myös se mahdollisuus, että tämä meidän havaitsemamme asia johtuukin jostain ihan muusta jutusta, jota me ei olla ollenkaan edes osattu arvata. Voi esimerkiksi olla, että juuri tällä alueella, missä ne on yhteiskasvatuksessa, niin sinne onkin vaikka Pasi Vilpas viritellyt pyykkinarunsa ja siellä on sellaisia haisevia sukkia niin paljon narulla, että ne voi sen takia nämä molemmat lajit huonommin, että sillä ei olekaan kilpailulla mitään tekemistä sen kanssa. Tai että siinä lähellä on joku hiilivoimala, joka tuottaa niin paljon myrkkyjä ympäristöön, että siellä on hyönteisiä vähän ja nämä ei sen takia pärjää. Ja nyt tietysti tämän kaltaisia satunnaistekijöitä yritetään koejärjestelyissä sitten karsia sillä tavalla, että toistetaan tämä hirveän monta kertaa monessa paikassa. Että meillä onkin kauhea määrä näitä alue ykkösiä ja sitten on ihan hirveä määrä alue kakkosia ja kauhea määrä vielä alue kolmosiakin jossakin. Eli näistä tulee helposti erittäin suuri töisiä, mutta juuri sillä, että tehdään paljon toistoja, voidaan eliminoida koejärjestelyn ulkopuolisten asioiden vaikutuskoetuloksiin. Ja siitä ei koskaan voida olla täysin varmoja, etteikö nämä havaitut tulokset olekin jonkun asian aiheuttamia, jota me ei ole vaan hiffattu. Tästä aiheesta erittäin klassinen esimerkki on seuraava. Siitä, miten niin kuin koejärjestelyssä saattaa tapahtua kaikkia hauskoja seikkoja. Katsotaan taas tältä taulun laidasta. Tässä Y-akselilla on tapahtumien määrä ja X-akselilla kulkee aika. Niin, että tuolla on tammi, helmi, maalis, huhti, touko, kesä, heinä, elo, syys, lokamarras ja joulukuu tuolla X-akselilla. Tuolla Y-akselilla niin esiintyy kuulkaa jäätelön syöntiä.
Tuossa on tuollainen jätskitötterö olevinaan toi tuossa hienosti. Eikö se ole ihan jätskitötterön näkö? Eli syödyn jäätelön määrä kulkee täällä näin. Sen lisäksi täällä Y-akselilla kulkee myöskin hukkumiskuolemien määrä. Mä paan tohon vaikka tommosen ristin. Nyt kun viritellään tänne vähän käyrää, niin havaitaan sellainen asia, että jäätelön syönnin käyrä on tällainen, että tammi, helmi, maalisuhti. Täällä syödään aika vähän jäätelöä, mutta tuolla keskellä kesää niin on ihan mahdotonta jäätelön kanssa läträämistä toi elämä. Tämmöisenä kesänäkin, kun on vähän epävakaiset säät, niin ihmiset käyttää suurin osan ajastaan syömällä jäätelöä. Säädittävää. Toi on toi jäätelön syönti. Jäätelön syönti. No, tähän samaan koordinaatistoon, kun viritellään noin hukkumiskuolemat, niin niiden kohdalla on ihan samanlainen tämä käppyrä. Että talvisaikaa hukutaan aika vähän, mutta sitten kun tulee toi keskikesän juhla, juhannus ja niin päin pois, jolloin syödään ihan kauheasti jätskiä, niin silloin ihmisiä sitten kuolee hukkumalla ihan kamalasti. No tästähän kunnon luonnontieteilijä vetää tietysti sen johtopäätöksen, että jäätelön syönti aiheuttaa hukkumiskuolemia. Eli muistakaa nyt, että ette syö sitten sitä jätskiä niin hirveästi kuin mitä olette pitänyt tapana ne tähän saakka. Mutta joku filosofin planttu voi sitten marssia paikalle tuolta Markuksen huoneesta ja todeta, että hei herätkääs nyt kuulkaa sitten luonnontieteilijä, että täällä on tämmöinen täysin teidän huomaamatta jäänyt koejärjestelyn ulkopuolinen tekijä, joka aiheuttaa nämä molemmat havaitut asiat, eikä näillä ole keskenään mitään tekemistä. Ja tämä on nyt se asia, mikä tuossa kilpailututkimuksessakin aina täytyisi niin kuin muistaa, ja kaikissa tutkimuksissa, että voi olla joku tämmöinen laajempi seikka, jota me ei vaan hiippata, joka aiheuttaa sen havainnon. Ja toi varmaan on ollut esimerkiksi vaikkapa noissa tupakka-oikeudenkäynneissä aikoinaan, niin semmoinen keskeinen argumentti, että ei ole voitu olla 100% varmoja, että keuhkosyöpä aiheutuu tupakasta, että ehkäpä onkin joku ihan ulkopuolinen juttu. Että just ne, jotka röökaa, niin ne tosiasiassa on vaikka sillä tavalla geneettisesti rakennettu, että ne tulee aina keuhkosyöpä. Mutta sitten kun on riittävän laajoja tilastoaineistoja, niin tietysti se aina vähentää tätä vaaraa, että meillä olisi joku huomaamatta jäänyt pikku juttu. Tähän yksilöiden hyvinvointia ilmentävään seikkaan liittyy nyt kuulkaa sitten myöskin toi ekologisen lokeron käsite. Mä otan sen nyt vielä tähän, pyytää vaikka tosta pois tää meidän hieno jäätelönsyönti ja hukkumiskuolemat. Ja tuon kilpailun niin kun käyttökelpoisena ilmentäjänä toimii myöskin kuulkaa sitten sellainen asia kuin ekologisen lokeron muutokset. Voi nimittäin olla, että noi lajit, jotka erikseen tuolla edelleen, niin niillähän on silloin käytössään, mä en nyt tätä kameraa käännä, mutta siis tuolla erilliskasvatuksissa, niin lajit pystyy hyödyntämään sitä omaa peruslokeroaan ihan täysin palkeen. Mutta jos lajien välille tulee tuollainen kilpailutilanne tuossa yhteiskasvatuksessa, niin voisi ajatella, että jompi kumpi tai molemmat lajit joutuvat muuttamaan sitä omaa peruslokeroa jotenkin. Ja tulee vähän siitä peruslokerosta poikkeava toteutunut lokero. Niiden käyttäytyminen muuttuu jollain tavalla, tapa hyödyntää ympäristöä. Ja nyt tämä asia, että ekologinen lokero muuttuu, niin tästä käytetään sellaista nimitystä kuin ominaisuuksien korvautuminen. Tämä on vähän hassu niin kuin käsite ja sana, ominaisuuksien korvautuminen, mutta mä näytän tuossa kalvolla nyt siitä loistokkaan esimerkin, mitä tämä oikein on tämä ominaisuuksien korvautuminen. Mä mietin just parhaillaan, mitä sitä oli englanniksi. Mulla on sellainen olo, että se oli jotenkin mukavampi sana englanniksi tai käsite. Mutta mä nyt mietin sitä vaikka mielessäni. Character displacement. Se oli semmonen englanniksi kuulkaas. Tämmönen on character displacement.
Eli ikään kuin jotenkin tämmöinen luonteenpiirteen siirtyminen, nyrjähtäminen, displace, eli niin kuin siirtyä paikaltaan. Character displacement englanniksi. Toi on ihan hyvä sana teidän tietää. Ja mä näytän nyt tämmöisestä kilpailututkimuksesta teille pari mainiota esimerkkiä tuosta kalvolta. Tuossa vasemmassa ylänurkassa on tuollainen juoksijainen. Ne on niitä punaisia tai oransseja tai sellaisia punaruskeita, kauhean nopeasti vipeltäviä, kiven alla kulkevia kavereita. Ja nämä ei ole tuhatjalkaisia, vaikka monet niitä tuhatjalkaiseksi kutsuu. Nämä on juoksijaisia. Ne erottaa tuhatjalkaisesta siitä, että nämä on sellaisia litteitä. Ja näillä on jokaisessa jaokkeessa vain yksi jalkapari. Nämä ovat petoja. Oikein tuhatjalkaiset on niitä semmoisia lupsakan näköisiä pyöreäruumiisia kavereita, joilla on yleensä silinterihattu päässä. Ja sitten ne on kasvissyöjiä, ne on usein tuolla ihan kukissa suorastaan. Vaikkapa koiranputken kukinnosta voi löytää semmoinen tuhatjalkaisen. Ja joka jaokkeesta lähtee kaksi jalkaparia niillä. Ne on kivoja vitaita. Mutta nämä on nyt juoksijaisia. Voimme ajatella, että jollain juoksijaisella on lämpötilan suhteen tässä X-akselilla tietyt tällaiset vaatimukset, että se ei pärjää tiettyä lämpötilaa kylmemmissä eikä kuumemmissa olosuhteissa. Ja vastaavasti ehkäpä sillä on ilman kosteuden suhteen myöskin sitten tämmöinen vaatimushaarukka. Ja nyt tuolla Y-akselilla siis on toi kosteus. Eli näiden kahden tekijän suhteen niin sen ekologinen lokero jää tuohon varjostettuun kohtaan. No vastaavasti voi olla joku kolmas asia, vaikkapa saaliseläimen koko, joka sitten pannaan tuonne tuollaiselle Z-akselille. Ja silloin näiden kolmen asian osalta niin sen kyseisen lajin ekologinen lokero tässä akselistossa sijoittuu niin kuin tuollaiseen kohtaan. Ja jos meillä on nyt joku toinen tällainen juoksijaislaji, niin sen nämä ekologisen lokeron ominaisuudet näkyy sitten tässä kyseisessä akselistossa todennäköisesti jossain toisessa kohdassa. Et ne voi mennä osittain päällekkäin, mutta ne ei ole täsmälleen samoja ne lokerot. No nyt seuraavaksi niin näytän teille yhden kilpailututkimusesimerkin. Tässä on tuolta rottien suolistoloisista tai jyrsijöiden suolistolois-asiaa. On olemassa ihana suolistoloisten ryhmä nimeltään väkäkärsämadot, jotka kiinnittyy sinne suolen seinämään ja siellä ne on. Sitten on olemassa heisimato eli lapamato, joka myöskin kiinnittyy sitten väkäsekkäällä kuonollansa sinne suolen seinämään. Ja nyt on tehty tämmöinen rottatutkimus, jossa on otettu laboratoriorottia, joille kaikille pystytään syöttämään hyvin kontrolloitua samanlaista sapuskaa. Ja nyt yhdelle rottaporukalle, voi olla, että siinä on vaikka 100 rottaa, niille kaikille syötetään ruoan mukana sitten noita väkäkärsämadon munia. Sitten otetaan toinen 100 rotan porukka, joille syötetäänkin lapamadon munia. Ja tässä on nyt kyse kahdesta tämmöisestä erilliskasvatuksesta. Ja kun katsotaan, että miten nämä kyseiset lajit sijoittuu suolistoon, niin havaitaan tällainen asia, että tuolla Y-akselilla on lukumäärät, montako loista, ja X-akselilla täällä on mahalaukku ja täällä on sitten poistoaukko eli hylly. Ja tässä erilliskasvatuksessa käy näin, että nämä lapamadot eli heisimadot asettuvat tällä tavalla aika laajalle alueelle tänne ruoansulatuskanavan alkupäähän. Ja väkäkärsämadot puolestaan niin asettuvat aika tasaisesti tämän koko ruoansulatuskanavan matkalle. Tässä on näiden kahden lajin peruslokero. Nyt kun otetaan kolmas rottaporukka, jolle tehdäänkin semmoinen kolkkokepponen, että annetaan niille näiden molempien lajien munia, niin silloin tuolla suolistossa nämä lajit sijoittuukin tällä tavalla. Lapamato niin on etupäässä täällä suolen ihan alkuosassa. Ja väkäkärsämato, joka oli alun perin täällä hyvin laajalla alueella, niin nyt tässä yhteiskasvatuksessa vetäytyykin tuonne suoliston loppupäähän. Eli näillä tapahtuu tämmöinen valtava
ominaisuuksien korvautuminen, character displacement, ne muuttaa niin kuin tätä peruslokeroaan tällä tavalla toteutuneeksi lokeroksi silloin, kun ne on yhteiskasvatuksessa. Tämä on aivan loistokkaan nerokas esimerkki sellaisesta kilpailututkimuksesta, jossa on niin kuin jokseenkin vaikea keksiä, mikä ulkopuolinen tekijä voi sitä aiheuttaa tälle ilmiölle. Että jos ollaan rotan suolistossa ja niille rotille vielä syötetään samanlaista ruokaa, niin siinä ei kyllä pasivilppaa haisevat sukat paljon vaikuta, eikä aurinko. Ja tämä on nyt niin kuin niitä harvoja tämmöisiä tosi loistokkaita tutkimusesimerkkejä, josta on vaikea löytää mitään nokan koputtamista. Että kyllä tämä nyt viittaa siihen, että lajien välillä on kilpailua. Kilpailu teemaan usein kytkeytyy sitten vielä eräs käsite, ja se on sellainen käsite kuin poissulkevan kilpailun periaate. Mä kirjoitan tänne, kun mut on niin kiva kirjoittaa. Poissulkevan kilpailun periaate. Tästä käytetään myös tällaista nimitystä kuin Gaussen periaate. Ja sitten paitsi, että se on poissulkevan kilpailun periaate, niin se on myöskin semmoinen kuin syrjäyttävän kilpailun periaate. Et nyt valitettavasti on monta sanaa, jotka kaikki tarkoittaa sanaa. Samaa. Syrjäyttävän kilpailun periaate. Ja tämä on nyt sellainen yksinkertainen toteamus, että samalla alueella ei voi elää kahta lajia, joilla olisi täsmälleen sama ekologinen lokero. Nimittäin jos näin olisi, niin jompikumpi laji kilpailee toisen lajin sukupuuttoa. Jos niillä on täsmälleen samat ekologiset lokerot ja kumpikaan ei niin kuin jousta, niin siinä sitä sitten ollaan. Eikä siinä välttämättä edes siis tuollainen ominaisuuksien korvautuminen, eli ekologisen lokeron muutoskaan, niin ei se auta välttämättä. Saattaa joskus auttaa. Ei voi elää kahta lajia, joilla on täsmälleen sama ekologinen lokero. No, mitäs olette tästä mieltä nyt sitten tästä väitteestä, niin kuin tulee? Tuleeko jatkoajatuksia? Voisiko tähän liittyä jotain pientä kiistanalaisuutta tai tuommoista? No, tähän liittyy kukaan sellainen kiistanalaisuus, että kun me olemme ihmisiä, niin me emme voi koskaan tietää, mikä on jonkun toisen lajin ekologinen lokero. Muuta kuin muuttumalla itse sitten vaikka jokin toiseksi lajiksi. Et jos me nyt voisimme muuttua kastemadoksi tai juoksijaiseksi tai hämähäkiksi, niin me tunnettaisiin nahoissamme niin kuin just se, mikä se ekologinen lokero on. Mutta jos me nähdään luonnossa kaksi lajia, jotka on samalla alueella, niin voi olla, että ne näyttää siltä ikään kuin niillä olisi samanlainen ekologinen lokero. Mutta silti voi olla, että se on vaan näennäistä se samankaltaisuus, että siellä onkin sitten joku sellainen asia, joka on jäänyt huomaamatta, joka erottaa niiden ekologisia lokeroita toisistaan. Eli tämä, että ihmisen pitäisi jotenkin kyetä nyt sitten tsekkaamaan, että onko kahdella lajilla sama ekologinen lokero, niin tämähän on silkka mahdottomuus. Tämä on sellainen väite, jota ei pysty sen kummemmin osoittamaan oikeaksi kuin osoittamaan vääräksikään. Mutta tämmöinen väite nyt sitkeästi kuitenkin elää tuolla ekologisessa kirjallisuudessa ja muun muassa oppikirjoissa. Mutta tämä on siis äärimmäisen vaikea tutkittava ja filosofisesti ihan mahdoton väite. Mutta jos tulee vastaan, niin tiedätte, että Gaussen periaate eli syrjäyttävän kilpailun periaate tarkoittaa tätä. No kyllä tietysti tämmöistä riittävän rajua syrjäyttävää kilpailua voi olla jo sekin, että on aika päällekkäiset ekologiset lokerot, kuten vaikka Suomessa esimerkiksi minkki ja vesikko. Ne on kaksi näätä eläintä, jotka on hyvin samantyylisiä.
Ja valitettavasti nuo tarhakarkulaiset eli minkit on onnistuneet sen vesikon sitten niin kuin kilpailussa pikkuhiljaa syrjäyttämään. Siinä ekologisen lokeron käsitteeseen liittyviä yhteyksiä.